Moi Tom. Moi. Mitä kuuluu? Kiitos, kuuluu oikein hyvää. Nimittäin tässä kun pääsee maanantaina aloittamaan maanantai-diskolla, niin ei voisi parempaa aloitusta viikkoa saada. Et oikein hyvää. Kuulostaa hyvältä. Minä halusin kysyä sinua, että miten sinä olet päätynyt Zenana? No juu, mä päädyin sillä tavalla, että yksi mun tuttu, ihana jumppaohjaaja suositteli. Hän ohjaa siis myös täällä Zenanalla. Ja antoi mulle vinkin, että menepäs kokeilemaan, että siellä on hyvä meininki ja ystävällinen palvelu ja kiva porukka siellä. Ja minähän tulin. Ja mikä on sun lempitunti? Tanssitunti. Tanssitunti. Joo. Mikä siinä on? No, siinä on se jollain tavalla, kun se biitti lähtee liikkeelle, se lähtee niin kuin kaikki murheet ja muut päivittäiset asiat unohtuu, alkaa vaan hymyilyttämään ja tulee hyvä mieli. Et mun mielestä mä tykkään musiikista muutenkin paljon, että tanssi on ollut pitkään mun ykköslaji. Mä olen koko 2000-luvun jumppia harrastanut sillä tavalla monipuolinen. Täälläkin teen erityyppisiä jumppia, mutta tanssi on ykkönen. Hyvä kuulla.